Tuollakin tuo. Koita sä nostaa sitä. Paina neljäsen kohdalla. Aju. Sitten vihuin kuoliks. Pitkä on pitkään, 10 sekkaa vähintään. Oi, että ampuu tuot. Hetkinen, mistä se tuosta? Takaa ampuu. Väärä ase. Pitää paina pohjas. Mä knokkasin, mä knokkasin. Joo. Mä laitoin ampuuta ja vielä se on maassa. Kato, milloin minun hengissä olevan. Pohja, joo, me huomattiin. Vähemmän. Ei saa liikkua, ei saa kääntyä. Pidä. Mä sain ne. Nosta. Tai heppi on nyt näköisin 30, et 25 siihen. Joo, no. Ootko sekä huomannu, että aina kun osut toi sinisiin, se menee vähän niinku do re mi fa sol la ti do. Onks tos 8 kertaa kun osut? Onks toi viholle ja muuta? Toi on vihu. No joo, tältä vaan tien näkyy. Ai vittu. Osu. Siellä se on vieläkin. Ampuu kyllä. Mitä meikäläistä ampuu? Tuu tänne, pääset tänne. Tässä vielä. Vieläkin joku. Okay. Kolme helaa. Tänne meni iso kasa tavaraa. Ja siellä on vielä yksi vasemmalla. Hei, säkä. Mitä luulet, että täällä on jätys? Tulee kaksi tai kolme. Kolme. Tuu sisään. No niin. Siihen jos... Nyt. Spectator modernizer. Ei niin paljon tehdä noin. Onko sun bandage? Ei tai olla tossa ainakaan näy. Ota. Sen... Tossa, ota. Joo, ota. Tossa, ei. Kaikki ne tulee sinne kautta. Joo, tuo on tullu. Ja sit me ottaa ne bandage sinne, mä hoidan. Joo, vartus tosta. Ja vaat on oikeen tos. Et koe ceiling jumper laittaa siihen. Ootteko suus kaukana? Kohta. Aika lähellä ollaan. Nyt on 75% joo. Koeta sä katsoa tosta ikkunassa, jos sä näet jotain jonkun. No, olet. Mä katon täällä. Tämmönen kyykky. L1. No, tuolla joku muuten, toi on... Knockdown. Tuo tulee yksi. Kaksi on tossa, joo. Osui johonkin niistä. Tää kukkula on kolme. Jonkun sain alas, no katso. Tulee tänne päin aika vauhdin. Kenen parikessa? Seinämen rikki eestä. Oi vitsi, nokkas mut alas taas. Maissa, nyt kun toi kohti ylös. Ei oo aikaa. 9 sekkaa. Sori, mä en tarvitse liikkua. Tulee sisään, tulee se ovi aukossa. Mulla on 82 vielä helaa ja sinä hengen hätä. Oi siinä. No. 61 helaa. Ajat sinisiä haulit. Hän vuotaako se näkyisi? Menee mitä vuotaa? Niin mä ajattelin, kun menee punaisella. No. Onko sulla sitä medikkiä enää? On meillä kolme. Tänne tulee sinko. Joo, ui saakeli, ehtinyt alta pois. Saakeli ja kaikki kovaa. Joo. Huhhuh. Siellä oli pikkasen kamaa tippa. Oli vähän vaikeet, kun oli vaan snipo ja haulikko, missä oli pattei tos. Joo, mä käytän kun yhden nokattuu sieltä. Ai hitsi. Joo. Tää on yks jakko matkaa tonne vielä. Tuota oikealta ampuu. Joo, tuot kukkulan. Vähän osu, mutta ei tullu hirveesti. Onks se jotain vielä? Hyvä. Kyllä, joka satavara äkkiä kantaa. Joo. Heavy bullet sit tossa. Siellä on sniper, kato. On joku halu... Oh, okei. Okay. Tai siellä toi semi-auto. En tiedä, mitä mä nappasin tossa. Pistol, bolt action rifle. Varas on tehtävä. Joo. Ihan saatana hyvä ase. Tuolla se on joku siellä. Varauta ase. Saatana hyvä ase. Näkis vaan.
Missä se tuolla on? Mä otan sut. Meidän on pakko juosta. Joo. Täällä jossain se yksi on. Joo, se ammuskeli tossa täskin. Ai. Mä osoin kyllä siihen, mun sillä oli shieldit. Joo. Ei se meitä kaikkia voi saada tapettua. Hei. Niin tuli joku, joka tuo se menee edes tuosta 20. Okei. Tuolla joo. Mä en näy vielä. Tuolla. 105. Kiven takana. Tuo, joo, tuo näkyy. Oota, mulla on snipuus. Tuo näkyy. Aika paljon ennakkoa pitää ottaa sillä snipuun. Joo. Tuolla näkyy. Joo. Joku ampuu sieltä muutenkin. Tuolla näkyy muitakin. Etelässä. Ei kannata olla paljon. Ja kato, tullaan hirveästi näkö. Patee vissi. Mä lähden täältä tyllä. Seurataan. Riuja kohti pitää mennä. Joo, 30 hengissä on vielä. Tässä oli rakentu seinä. Täällä tulee muutama sitten. Kun näkis joo. Tossi joo. Osin pikkasen tohon yhteen. Mikä ohjaa, mikä se osu. Siinä on kolme. Yks down. Ei mitään, mä oon kai. Joo, mä oon kans vaan. Ollu jonkun aikaa. Ai ai. Mitä vittu osu sniperilla? Oi vittu. Oli niin, mulla oli niin huono. Siinä oli kaks, joo, yksi oli tossa puun takana. Joo. Siellä. Knockdown. Parempaa väijyä tosta, jos joo. Muitakin voi haukuttaa takaisin. Toinen kohta on pandak. Tarvitsin pandakia, tarvitsin joku muu. Light bullets. Onks kellään heavy pate ja mulla on sniperissä yksi luoti. No heti. Mulla on vain tarpeen. 13 kutia vai? Mulla on 5 kutia sniperissä. Tuolla näkyy 165 south. Kaks ainakin. Tässä kivipaasin takana. Mitäs ki... No. Tuolla, joo, juokse. Hei. Ampuks takaa. Mun mielestä ampuu jostain takana. Ihan kuis kuulut joo. Jos se on, niin se on alueen ulkopuolella sitten melkein. Tuo näkyy jo, alueen ulkopuolella tulee yksi tyyppi tuossa. Joo. Tuo juoksee tuossa 150 suunnilla. Meidän pitää... Tuolla, joo, löytyy. Teet kai eteenpäin. Tuo on monetakään tuhoa tuolla. Aa, niin juoksee tänne päin yhden vissiin. Tuolla juoksee vieläkin. Ainakin kaksi tuolla etelässä. Joo. Kyllä nää nytte, mut... Meni tonne taloon. Tuossa taloon, taas, eessä. Southwest. Kaksi, toinen on tuolla kupilla kauempaa. Punainen talutto, mikä on tuolla eessä päin kanssa. Sieltä tulee vielä kaksi. Sieltä tulee vielä selä. Selä? Southeast. Tai Southeast 120, ne on nyt siellä talon luona, kaksi ainakin. Okei. Okay. Edes on myöskin. Hitto, kun mun pitäis saada lisää pateja, medium bulletteja. Kada tosta. Kaukaa ne tuo. Kiitos. Tästä nyt rakens sitten. Builder 2. Tässä on vähän epätasasta. Aha, alue pienenee. Edes ammutaan edelleen. Joo. Vesti siinä. Ihan lähellä jossain. Tossa. Ja nyt se on. Missä tossa? Vieläks sillä lisää? Ammukset. Meillä kun otat hakun käteen, niin voit poimia kasasta pelkästään ammukset. Okei. Se on hyvä tapa spämmätä neljöön vain tossa.
asiakkaan. Mä vaihdan tohon SMG. Jumalan kautta sinun 130 panosta. Oho. Mulla on vielä oli. Mitä me tehdään? Mm. Mennäänkö tota, minne suuntaan? Hei tuolla edes, 195. Tuolla, ei näy. Te tuolla, joo. Painaa. Kaks. Toinenkin. Kolme, neljä. Vielä yksi taustalla. Neljä johto. Yhdessä on nokattu. Varataan ampua sivulla tai jollain. Joo. Juoks tonne tornin taakse. Tuot loppuun on hyödyttänyt kuin stammukset, joo. Sori. Täällä on ylhäällä. Joo, raja tulee vastaan, kiottana ammukset. No, onks sen granaatin heitinkin, onks sillä? Joo. Ja ehtiikö? Alueen ulkopuolella. Jäi, mutta ehtiikö se hakee vielä? Kyllä siitä saattaa päästä vaurioon, mutta... No niin, nyt on 106 medium bullettia. Tuot vielä lisää. Mulla on kyllä vaan 8 heavy patia. Mulla on kai hirveästi ammuksia missä oikein konepistoolissa on enemmän. Tuolla otetaan jotain 240. Mulla on 24 heavy bulletsi. Onks tuossa nipua? Hei. Ah, mitä täytyy? Aha, ei tee uutta. Juokses nyt. Onks tässä mitään? 240 menee yksi tyyppi kanssa. Että tossa on... Singokin, mä otan ton singon. Joo, tuossa nipu. Ei siinä ku yks pati. Onks kellään singon? Kuka ampuu? Joo, ampuu jo. Kaadu kans. Siinä oli sellanen ylhä. Yks kutos, mutta vielä kaksi. Voi vittu. Mä kuolin. Siellä oli ylhäällä yks kans. Haketaan suojaa. Joo, siellä on. Kive. Ellunies, joo. Naattia tulee, naattia, joo. Naattia, voi pittu. Ollaan kas hengiltä. Joo. Mennään tähän vasempaan yläkulmaan. Ai vittu, mä hyppäsin pois vain. Sä pääset liitämällä sinne. Joo. Kunhan sä liittäisit oikeastaan suuntaan, jos... Joo, kyllä me... Sen verran nää minne liittyy. Vasempaille kulmahan sanoit just, no tuoli joo. Pohjoisen suuntaan. Nyt näkyy Tseke menee tuolla ja... Madoja. Minne se Ellu? Kuka? Joo. Minne se Ellu menee? Tässä on joku yksi kuollutkin näkyy. Kato mua aika noin väärän väristä nuolta saatana. Niin joo, tossa, oi vittu mä kuolin kun näin tosiaan. Tossa on yks mun eessä justiin. Ampu hengiltä. Joo mä lähen, kuolin kans. No siellä on joku luuttiloot ainakin. No niin, eikä tää ees oo alueella, laittakaa kakkaan. Ei muuta kuin tää kasvaa. Ei muuta kuin alas tää kasvaa. Tossa ei vissiin laskuvarjo enää sen jälkeen, kun tätä... Oi, sieltä voi vastata. Oho, hyvä. Se lähti siinä. Mutta miten mä huomaan nyt tätä? Onks siellä kultana ihan ollut? Tippuu tänne alas asti. Joo, liukuu sieltä. Ai, Tseke. Mitä sä ajattelit? Mitä mä ajattelin? Tuleeks sulla tämän käytöstä pudotuksesta? Hyvä. Sillä olisi ollut sinko. Eikö ei sinko? Naatin heitin. Mä otin sen. Ei, siellä on kaksi ainakin. Hitto, ois pysynyt siinä, niin mä olisin... Nyt näkyy hiistissä talon takana tiellä. Rakentaa jotain sinne. Sieltä. Ei rakennaa enää. Se oli se, mikä oli knokattuna siinä. Siellä on vielä toinen. Okei. Joo, mä tiedän. Se koitti tehdä, siellä edeskin on. Tässä pilven piirtäytyminen, että sen rakentaa. Vähän isompaa suuria. Tuo näkyy joo. Jonkun sellaisen talvan rakentaa.
Toi nauri pitäis nauttaa. Mitäs menee narulle parasta aikaa? Tallennan tosiaan. Oli kunnon pirulleen nauri kyllä. Ei, sinkotin pirulle vasemmalle. Joo, istissä näkyy liikettä koko ajan. Alue pieneen sieltä just. Tekee portaat siellä just. Meillä on yllätys sulle. Se voi olla. Ei se alkaa tekemään portaatista. Siellä on siin, eikö etkä oliks... No, mitä se onko se ollut? Ei tuolla, siin joo. No me. Ei sulla mitään toivoa.